se on monella tavalla vavahduttava sen vuoksi, että totta kai nämä tapahtumat on todella järkyttävät ja me kaikki suomalaiset tiedämme sen sekä historiasta että usein sukujenkin kautta, mutta olemme me aika pitkälle päässeet, että sitä on nyt tehty oppia. Ja uskon, että siellä erilaiset ihmiset istuvat rinnakkain ja katsovat sitä, että mihin väkivalta johtaa. Kylläpä oli vavahduttava oopperakokemus, täytyy sanoa. Tämä on vielä niin kuin, tietysti puhua heti sen jälkeen, kun on niin kuin tuntenut ja elänyt voimallisesti ton huikean sävellyksen ja puhuttelevan libreton, joka on siis todellinen kaunokirjallinen taidon näyte. Ja ne on niin, kuin niin hienosti toisiinsa kietoutuneet. Ja sitten nuo ihanat kollegat tuolla lavalla, varsinkin oma veljeni Ville. Niin mä oon jotenkin niin mykistynyt tästä kaikesta. Tämä on tietenkin aivan täysin poikkeuksellinen ooppera, joka kertoo oman kotimaan kaikkein synkimmistä hetkistä. Erittäin vahva musiikki, erittäin vahva tarina, todella sykähdyttäväiset. Päällimmäisenä tulee mieleen se hyvä muistutus siitä, että kuinka lähellä historiassa nämä kaikki tapahtumat on meitä ja muistuttaa meitä luokkaeroista ja siitä, kuinka tärkeää on pitää toisistamme huolta ja tasa-arvosta ennen kaikkea. Tämä aihe on jotain sellaista, että vaikka kerrotaan asioista, mitkä on tapahtunut 100 vuotta sitten, sellainen tosi tuskallinen jakso meidän historiaa, lyhyt jakso, mutta tavallaan ne tunteet ja ne kaikki tuskat, mitä nuo ihmiset eli, ne voitaisiin aivan hyvin siirtää tähän päivään erilaisiin tilanteisiin, mitkä repii perheenjäseniä erilleen. Tämä on aika vaikuttavaa, että ollaan ikään kuin autenttisilla paikoilla, että vaikka ollaan näin hienossa Tampere-talossa, niin kuitenkin ollaan ikään kuin tapahtumien keskipisteessä. Mm. Aivan todella hienoa, että me olemme saaneet nyt tästä 18 tapahtumasta oopperan. Mä olen sanonut, että pitää pysyä myöskin sit toivottavasti nykyajassa ja sanoin tekijälle juuri tänään, että toivottavasti meidän ei tarvitse odottaa 100 vuotta saadakseen meidän pakolaisoopperan.